Avoimen ministeriön tarkoitus on tehdä kansalaisten avulla Suomeen järkeviä uusia lakeja. Me pyritään mahdollistamaan tämä prosessi. Meillä on muutama perusarvo, jotka on täällä pohjalla. Eli avoimuus ja oikeudenmukaisuus. Kansan tasolla, mitä avoin ministeriö on, niin se on oikeastaan 2-3 eri asiaa. Se on rekisteröity yhdistys, viikon vanha. Ja sen lisäksi se on palvelu, joka näkyy tässä oikealla laidalla. Tavoitteena on pyrkiä edistämään demokratian toteutumista meidän yhteiskunnassa. Eduskunnan seurantaan kehitetty avoimen lähdekoodin nettipalvelu. Tarkoituksena on koota kaikki kansalaisille siinä äänestyspäätökseen ja muuhun politiikan seurantaan tarvittava tieto yhteen paikkaan. Ja esittää se mahdollisimman selkeästi niin, että se oikeasti kertoo siitä, mitä siellä on tapahtunut ja mitä nämä äänestäjät on siellä, anteeksi, siis edustajat on siellä päättäneet. 50 000 allekirjoitusta vaaditaan, eli teknisellä nimeltään kannatusilmoitusta, että laki menee eduskuntaan asti. Tällä kuten hallituksen esitystä, mikä myös tarkoittaa, että siihen voi tulla muutoksia. Eli ei kannata ajatella, että tämä on automaatti, jossa mikä tahansa laki menee aina läpi. Ensinnäkin se pitää mennä normaalin kansanedustuslaitoksen käsittelyn läpi. Ja toisekseen, kun se menee sen mankelin läpi, niin siihen helposti voi tulla muutoksia. Niin jossain kohtaa meillä on täällä idea, jota me ollaan muotoiltu siihen pisteeseen, että voidaan pistää sisään laki- tai toimenpidealoitteena, miltä laki on. Sitten se menee läpi tätä prosessia, me valmistellaan, julkaistaan, kerätään kannatuksia, ja sitten se menee VRK:lle tarkistettavaksi, ja tähän loppuu avoimen ministeriön vastuu. Joo, siinä vaiheessa kansanmuisti ottaa tuon pallon vastaan, ja meiltä sitten järjestetään se seuranta siellä, eli kun se lähtee menemään tätä eduskunnan lakiprosessia läpi, joka tuossa alussa käytiin. Ministeriö nimenomaan yrittää keskittyä auttamaan lakiehdotuksia mahdollisimman tehokkaalla tavalla eteenpäin. Me ei varsinaisesti käydä selkeää toimenpideehdotukselle, mutta palataan kohta siihen, miksi se on hieman hankala. Ministeriö tosiaan ja myös kansanmuisti sekä perinteinen media on siellä sitten luomassa sitä painetta alkuun, mutta kansanmuisti pyrkii sitten estämään sitä, että se vaan hautautuisi sinne eduskuntaan, kun siinä kuitenkin kestää se useampi 100 päivää todennäköisemmin. Voi tosiaan valita niitä ehdotuksia, jotka on kiinnostavia itselle, määritellä sen tärkeysasteen, äänestää puolesta vastaan ja sitten vertailla sitä siihen, miten edustajat on äänestänyt. Yksilöillä voi olla ylitse pääsemätöntä alkaa kirjoittaa lakitekstiä. Se ei oikeasti ole hirveän hankalaa. Siihen ei tarvitse olla mikään superlakimies. Mutta ei se nyt hirveän yksinkertaistakaan ole ja ihan semmoisena mielipidekirjoitustyyppisenä puuhasteluna se ei mene. Mutta me uskotaan siihen, että me saadaan paljon isompi ja paljon merkittävämpi näkyvyys kuin käyttämällä rahaa sillä, että me ollaan aktiivisessa yhteistyössä järjestöjen kanssa, jotka puolestaan on tämän tästä aktiivisesti yhteydessä mediaan. Ja se ikään kuin tulee luonnollisena imuna, että kun joku asia alkaa kiinnostamaan, niin sitten sen asian myötä se asia itsessään ja myöhemmin myös avoin ministeriö tulee esille. Sitten kun avoimen ministeriön päätyy, niin sieltä tulee monta muutakin mielenkiintoista asiaa esille. Ja sen takia me nähdään, että tässä on niin kuin tietyllä tavalla kaikkien järjestöjen hienot talkoot edessä. Kaikki pääsee olemaan aktiivisia.